Seuraa mua vasta. Äijä ottaa niin paljon velkaa, sä on kuitenkin monet taskut gigatroposet. Laina iso kokonen, onko se nyt väärin, jos mäkin haluun palasen? Jos mä lainan satasen, kriipattamaan alasen. Eikä pitää sanoa tää jos todin metro. Puski on lipun tarkastaja, tohtori. Et oo tiennyt yhden mestan, mistä muilla ei oo tietoa. Saat valvaa tai keto, tytöt hartioita hiero. Et oo valmis, mitäs leikki läksi? Ei oo räpsi, jos kämpille jää vikat jaksit, enkä pääse niitä takas hakemaan. Vastaan perheellä vastakin hyvin, fiktatut munit tulee kurkista yli. Fiktatut pirit nokassa, haluun Petrin lokan sokasta. Jos tietäis missä se hittari punkkaa, harmaitten seinien kuville runkaa. Ajasin sinne vitun nopee, löysin kirveellä sen etuove. Heittäsin pommeja ikkunasta, kiusaisin sen pikkulasta. Raiskaisin sen vaimon, jos sillä edes on semmosta. On ennemmin narkkari Ari, buffari Ari. Elämä on helppoa, jos vaan tukotat, kunnes et osaa enää kunnolla puhua. Ei jäävää olis yks kysymys, biitit outoja kun pyrytys. Promileka pyrytys, se kasetti ja neliraituri. Haluun duuna tonnin käteestä ja pendolinot laiturit. Ari Koko, Ari Tuulari, Tukari Mustari. Tämä räppäinen ikinä uskosi, että mä kuulisin tämmösiä sanoja sustani. Steven Mr. Smokey Boy on seteleton kolikoit, pankastaa kohinoit ja kiskojen kolinoit. Ari Oko tukareta pustas päpsejä puskas, mutta Ari aina himas taikka kyttiksen pihas. Ei mitään muuta, mutta ai saatana. Vittu se